Huomenna mä just heräsin ja kello on 6.19. Ja mulla on tänään koulu, mä en jaksaisi mennä kouluun, mut no, tervetuloa. Sori kaikille, jos mä en nyt kuvannut vielä, mutta mä nyt lähdin kouluun ja mulla on toi 9 aamu, niin mä lähden nyt. Täällä olisi aivan vitun kylmä, oikeasti. Mä varmaan kuolisin tänne näin mieluummin, kun mä olisin täällä. Mut nyt te saatte vähän aikaa pitää mun siskon kanssa. Täytyy mun hukuttaa. Eli joo, moi kaikki. Mulla on oma YouTube-kanava. Mä en nyt muista sen nimeä, mut menkää tilannaan se. Mä varmaan laitan sen sit tänne näin alas. Jossain kohtaa. Mut siis me varmaan ehkä käydään kohta kaupassa. Tai mennään nyt kauppaan, tai sitten ei käydä. Ehkä käydään vaan kattele siellä jotakin syötävää. Ja sitten niinku... Kun meillä ei oo rahaa, niin emme sit osteta. Kun kouluun ei saa vittu tuoda sitä rahaa, niin... Mä oon kusessa. Mut nyt meidän pitää ottaa bussia, että me päästään niinku kouluun. Ja meillä on siis 8.30 aamu ja meidän pitää niinku lähteä nytten. Tai niinku meidän kestää puoli tuntia mennä sinne. Sinne otetaan bussia. Slay. Tuleeko se tuolta? Ei tuu mitään. Siis, joo. Mennä tänne. Moi! Mut siis... Kiva kun te pilasitte mun videon, et onks hyvä mieli. Mut siis... Me nyt ottaa bussia, niin... Bussissa ei saa kuvata, niin meidän pitää nyt... Vittu sanoa. Meidän pitää nyt mennä, niin... Joo. Bussissa ei saa kuvata, niin... Me kuvataan sit kun me ollaan koululla. Me just tultiin bussista ja se oli jo aivan hirveetä, kun joku lapset huustelee. Niin, kaikki huus siellä. Siis niinku oikeesti. Mut nyt mä olin just sen koululla. Siellä mennään kattoo samalla ankkoja. Syy miksi mä oon pukeutunut tälleen näin. Syyttäkää mun mutsia. Se aina pistää mut pukeutumaan näin. Vittu, saatana. Mut nyt me mennään, niin moikka! Okei, mä just pääsin. Kello on nyt 2 ja mä oon menossa kotiin. Mä en ota tällä kertaa bussia, koska mä pystyn ihan kävelemään vaan mennä. Et joo. Mut niinku mun piti viedä mun sisko niinku kouluun bussilla. Et joo. Okei, siis mä oon kohta kotona. Täällä on jäätävän kylmä ja täällä on bussi. Ei täällä ole kuskia. Mä en tiedä miksi ei ole kuskia, mutta voi vaihtaa. Tai sitten ei vaihda. Jättiläisbussi, oota. Mä kuvaan nopeasti. 78 bussi. Mä tarkoitan, että täällä on kylmä. Niin täällä on kylmä. Siis, ai saakeli. Te papanat. Mulla ei oo siis oikeesti kiire, mutta mä en tiedä jääks tää nyt tähän näin, vai eiks tää jää tähän näin, mut sillä ei oo kovasti väliä, että joo. Mut jos teillä on väliä, mä voin kuvaa part 2 tästä, vaikka perjantaina, koska mulla on nyt keskiviikko ja torstai.
aika semmosia mälsiä päiviä, että mä en tykkää niistä. Niin mä varmaan kuvaan niitä. Mut siis oikeesti. Mä voin sanoa, että täällä on joku -20 astetta. Ja mä oon täällä tämmöisessä asussa. Ei hyvää. Ei ole kivaa. Mut siis joo. Mä kohta pussaan, mä kuvaan sitten kun mä menen.